Moro kaikki, mulla on teille isoja uutisia. Meitä suomalaisia futiksen ja futsalin pelaajia alkaa ole ennätysmäärä, eli alkaa vissi ole yli 150 000, mikä on ihan loistava ja ennennäkemätön juttu, että mahtavaa, että olette kaikki mukana ja niin futis jatkaa nousemistaan. Meitä on myöskin aika monia nais- ja tyttöpelaajia, eli yli 38 000, mikä on myöskin oman aikakautensa ja ennätys täällä Suomessa. Niin, mitä jalkapallo ei olisi antanut mulle, että mahtavia ystävyyssuhteita, mä oon saanut reissailla maailmalla, tehdä sitä intohimoa työkseni, mitä mä jo lapsena rakastin ja rakastan edelleen, eli mahtava juttu ja toivon mukaan monet muut vielä meidän 150 000 lisäksi tulee jakamaan tämmöistä polkua yhdessä meidän kanssa.